No niin, eli kuukausi taas mennyt viime Game of Trumpista, eli nyt taas uuden aika. Ja kuten otsikosta näette, niin tällä kertaa Levi.flip. Säännöthän menee silleen, että toinen tekee tempun, niin sitten toisen pitää täysin perässä. Ja jos se toinen onnistuu, niin sitten se saa kirjaimen. Ja tämän pelin aikana on yksi semmonen niinku pulla, eli lisäyritys, jonka voi sitten käyttää silloin, kun tekee niinku toisettamaa temppua. Kello on nyt 6:50, eli katsotaan kuinka pitkään tässä menee. Kivi, sakset, paperi. Okei, eli Levi aloittaa. Yes. Standing trip kaboom landi. Vaikkapa standingista 1-2-3-3 kaboomis. Tänne faamiin, halppuun. Tehän vaikka wideback. Mitä? Ui. Vissi unohti, että me ollaan täällä. Mitä? Tuntuu, että mekkasin mä joku buinni. Pimeeni. Dufront X2. Ei tarvitse ländää. Yes. Tää on liian vaikea. Yes. Vaikka one bounce, 1-2-4 kabumissa. Ei ollut temppu. No en mä pysty. Otan kirjaimen. Mitä? On jo vaikea. Hää? Oho. Tällä kertaa pitää ottaa ylös nää, että ei käy niinku viimeksi. Eli me muistetaan väärin. Standing back axe lippus in landi. Hei! Hei! En muista milloin se viimeksi landi lippus in. Enkä koskaan tullut väkisin. Yes. Mä en tiedä, pitäisikö tätä pulla. Ai tässä vaiheessa jo. Voisi, koska tästä mä sille ehkä saisin sen. Ehkä mä jätän sen vaan tohon. Tästä on pulla myöhemmin. Olisiko vaikka Dub Conganeri? En oikeesti niin kuin ikinä. Toi oli vähän sketchy, niin sovitaan nyt niin, että Levi saa vielä toisen yrityksen tähän näin. Niin, se oli paljon. Nyt polvet. One boss, trip kaboom X, 3 landi. Siis tämmöset on just niinku, mua pelottaa aina, ettei enää ländää. Natalia temppu enää. Ei tässä näin pitänyt käydä. Miten on nyt mahdollista, Markku? Miten mä tätä lämpää? Nyt mä en tiedä, pitäis mun käyttää pulla. No ehkä mä nyt sitten yritän enää uudelleen ja saa sitten pullan taas. Nää ländit on jotenkin. Mulla on viime aikoina ollut nyt huono hallinta vähän kaikessa niin Leivillä on T ja mulla on TR. Standing 1-4 väkeissä. Siinä oli temppu. Se oli se eka. Ei. Se oli se eka. Ei. Ei ole kannattanut perua. Miksi mä peruin toi? Mitä tossa muka tapahtui? Mä olisin voinut ihan hyvin tehdä siinä. Niin. Mun temppu on one bounce quarterback. No
No niin, legit standing, trip back to trip kaboom. Eli ei saa nostaa jalat trampasta yhtään. Tai jonkun osan pitää koko ajan koskaan trampaa. Ei oo mahdollinen. Mun temppu on quad kaboom landi. Voi ei. Miten täs käy näin? Pitäisikö jotta pulla nyt vaan tähän? Täskin niinku, mä en tiedä tuuks mä läntäämään tuu, tai sulla on niinku ihan epävarmaa se. No ehkä mä nyt käytän tähän sit vaan pulla. Taisi mennä. Ihan turhaa. Mä en tajua mikä mulla on nyt niinku. Kyllä mä oon nyt ennen osannut kuotka, kun mä oon ekan landiin. Niin. No niin, Leevillä TR, mulla TRA. Okei, one bounce quadrum. Joo, kirjain. Quadit oli ihan pelottavia eteenpäin. Mä teen standing 2-1-0-1-2-3 kabumes. Ei tarvitse ländä. Mä teen tuolla suorakulmiolla one bounce quad pulleri. Pientä kettuilaa ilmassa. Kysy nyt toinen. Mä sanoin, että se on hemmelin vaikea. Se oli paljon vaikeampi kuin mitä mä luulin. Ei lähe. Mä luulin, että Leegosta on kyllä sun. Mun seuraava temppu on ball out full in. Ei ollu. Tuli se, selvä. Klippi korruptoitu. Kuule, se klippi näkyy ihan tuolla noin. No niin, eli peli nytte tram. Ja nyt on mun vuoro. Tässä on niinku silleen, me molemmat tiedetään niinku tämmösiä temppuja, mitä toinen ei osaa. Niinku, tää vois niin päättyä ihan miltä tahansa. Voisin vaikka tehdä. Mä teen vaikka standing quad kaboom. No niin. Lasketaan. En mitään kuulu. Oho. Nyt tos kävi taas semmonen pikku juttu, että kamerasta loppui akku ja se klippi, mikä oli silloin kesken, niin ei tallentunut. Mutta siinä klipissä Leevi teki quint kaboomin, tai niinku settas quint kaboomin, eli nyt mun pitää tehdä se. Mä en ehtinyt onneksi vielä tehdä sitä siinä klipissä, niin ei menetty mitään muuta kuin se. No niin, eli tosiaan nyt mun vuoro tehdä quint kaboom. Leevi meni se ihan silleen tosi puhtaasti. Eli vieläkin tasoissa ollaan 4-4 ja nyt mun vuoro. Mitä mä keksisin? Tehdään vaikka wind back. Tuo on vähän kuuma tuolla, kun tuo lamppu on niin lähellä. Tänään meni jo huonosti se wind back, kun toi lamppu on noin lähellä, niin ei uskalla pomppia täysin. Jep, munkin piti niinku ottaa silleen, ei läheskään täysin pomppia. Joo, elikkä toi preppi oli liian huono, niin en mä uskalla nyt koittaa. Joo, eli no tässä kävi nyt sitten näin, että mä voitin ihme kyllä. Vaikka mä en niinku ländennyt one bounce trip kaboomaksi 3 tai guard kaboomia niinku. Mut oli tosi tasainen tää peli ja silleen, että mä oon ihan varma, että Leivi ois kyllä voinut niinku tehdä jotain, keksi jotain semmosia temppuja, mitä niinku mä en oo saanut tehdä tai jotain. Mut joo, oli hyvä peli.
No niin, ja nyt kun me lopetetaan, niin kello on 25.8. Elikkä tällä kertaa ei mennyt kuin tunti 15 minuuttia, mutta on sekin aika paljon. Kommentoikaa alas, että niin kuin, kenet te haluaisitte nähdä vastakkain ensi kuussa. Muistakaa laittaa peukut pystyyn ja tilata kanavaa. Ensi kuuhun, moikka!